Tänään on juuri se päivä, kun tuurissa todellakin kannattaa olla. Poikkeuksena kaikkiin muihin öihin verrattuna on kauppa avoinna myös asiakkaille 24 tuntia putkeen. Mitä kaikkea se Vesa vielä keksii? Mahtavat synttäritarjoukset ovat saaneet myös tutun haukan liikkeelle. No niin, nyt ollaan viettämässä kyläkaupan 50-vuotisjuhlaa. Ja nyt kun on juhlaviikko, niin tässä on monenlaisia. Kyllä Vesa on laittanut sitten kyllä niin kovat tarjoukset pystyyn, että siitä on niin kuin oksa pois. Että heti tässä ensimmäisenä iskee silmää, että huikea yötarjous. Polttoainetta euron litra. Se on varmasti halvinta Suomessa. Hesalaisten kannattaisi oikeasti tulla puolella tankilla. Mä oon tänne ja tankata täällä, niin se säästäisi semmoisen 15 euroa. Se saisi sillä hintaa sitten ilmaiseksi tämä autokamera, sillä 15 eurolla tämän mukaan. Vaikka niin kuin sanotaan, että kun nuori mies nukkuu, niin se on niin kuin pankkiin pannisi rahaa, mutta nyt ei kannata kyllä nukkua. Heti pistää silmää, että ainakin se, mitä mulle lähtee täällä tänään mukaan, on autokamera. Kauluspaita 299, eli se on 3 eurolla lyhytjäinen kauluspaita. Jos sopii, niin nostan, käyn sitä kokeilemassa. Se on kyllä vissi juttu. Pistää silmään täällä keppihevonen. Täällä näkyy, että täällä on jopa toi yksarvinenkin. Täällä on Matias Kassleri kokonainen, 2,2 kiloa, se on 499, 5 euroa, se on todella edullinen. Ja tietysti silti nyt ei ole tarjouksen ja varhaisperä, mutta ne pitää ostaa joka tapauksessa. Kun se vielä laitetaan, emäntä laittaa sen, kuulkaa, niin vai avot. Ja lopuksi limsat ja jäätelö tietysti. Kesäyön hämärä on laskeutunut tuuriin, mutta autot eivät suinkaan suuntaa kyläkaupalta pois. Synttäriviikon huipennus on käsillä, ja nyt jos koskaan suulaille kesäapulaisille on käyttöä. Hei, keskiyö lähestyy ja kohta vaihtuu päivä. Ja sehän tarkoittaa sitä, että meillä tulee tänne tuuriin huipputarjouksia. Esimerkiksi puhelin lähtee 50, 9, 8, 7, 5, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja nyt lähti. Hyvä, kun mä en osaa sekunteja laskea. Sieltä, tuliko kuoria? Siitä ja siitä. Tuleeko kuoria tai panssarilasi? Tuleeko kuoria mukaan? Panssarilasia. Otanko ne kuoret mistä? Tosta saa. Otatko panssarilasia myös? Joo. Kuulitse mun noin sekunnit? 7, 5, 6. Eikö se pitää kato vähän jännitystä laittaa elämään, niin ettei ole liian itsestäsellä. Ole hyvä. Se on viimeinen puhelin. Ihan tosi hyvin. Pieni siellä. Nyt on puhelimet loppu. Tämä meni 2 minuutissa. Mittarit jatkavat raksuttamistaan Onnenliekin bensa-asemalla, kun Vesa myy bensaa eurolla per litra. Aamuun mennessä tarjous on ohi ja Tuurin kylällä taatusti vielä nukutaan monessa kodissa ja asuntoautossa onnellisesti tankit täynnä.